Arvoisa Vantaan valtakunta, minä olen Pekka Luulasampi, perussuomalaisten kunnallisvaalien ehdokas 2017. Pyydän teitä äänestämään minua nöyrästi. Ja tässä on kolme teemaa, mitä haluan tällä esittää, mitä erityisesti haluan ajaa. Yksi, vammaisille vapautta. Pitää saada esteettömän liikkumisessa kaikki harrastusmahdollisuudet vammaisille, esimerkiksi kaikki junien nousualusta, että pääsee nousemaan niin sanotusti kyytiin kaikilla rollaattilla ja muilla, että esteettömyyden pitää sijoittaa. Mä tiedän itsekin, minkälaista olisi sairas, on aikana niin sairas, että 20 minuuttia vaan putkeen pystyssä ja sitten uudestaan maata keskuselmaston keitosäilöstä ja torjuntasynnymästä, oli niin kauheat kivut, että kun takinkin päälle laittoi, niin sattu, niin en pysty uloskaan mennä, mä tiedän minkälaista se on. Niin mä puhun niin ensimmäisen käden tiedoista, tiedän minkälaista olisi sairas, mä pyydän tässä kaikki jotka nämä asiat ovat tärkeäksi, pistäkää ääntä. Ja toinen sitten, turvallisuus toimimaan. Kyllä pitää olla Vantaalla mahdollisuus liikkua joka paikassa ja tuntee itsensä turvallisesti, että mitään pelätä ja mitään pelkoa ei tarvitse olla. Että ehdottomasti ei kaikille maahanmuuttoturismille tänne Vantaalle ja sosiaalietujen hakemiselle ja muulle. Että kaikille pitää olla turvallinen olo, oli mitä tahansa ryhmää tai yhteiskuntaluokkaa tai mitä tahansa. Ja kolmanneksi, terveydenhuolto toimimaan. Pitää saada nämä jonot kuntoon PX:n päivystyksessä ja muuta, että ei tarvitse jonottaa koko päivää kotiin, että ihmiset tarvitse kuolla hoitojonoihin ja muita. Että kun on resurssit terveydenhuolto, että asiat tulee niin rivakasti ja nopeasti toimimaan. Että eli kenenkään tarvitse kärsiä. Ja kun tuotte mun videoita siellä, no mä olen monta vuottakin, jotka katsotaan tätä vaalimainosta, niin tiedätte mitä mä ajan, ja tiedätte mitä mä ajattelen. Videosta on tullut hyvin selväksi, niin pyydän, että antakaa mun ääni, katsokaa mun ääni arvoiseksi. Kiitos ja kumarus, ja tässä on painossa tää teema. Kiitos!